Pitääkö Albert Einsteinin suhteellisuusteoria paikkansa? Kyllä se pitää tunnetuissa fysiikan laeissa, mutta sitten jos fysiikan säännöt menevät aivan uusiksi, niin silloin tilanne on vähän toisenlainen, koska emme voi tietää, minkälainen tämä avaruus oikein on. Puhutaan, että maailmankaikkeuksia olisi useampiakin ja olisi joku suurempikin nopeus, kattonopeus kuin valonopeus. Ja jos nyt löytyy suurempi nopeus, niin silloin tämä heittää hiukan härän pyllyä tämä sääntö. Poikkeus tästä suurimmasta valonopeudesta on tämä musta aukko, josta ei valokaan pääse pois ja massa menee sinne sitten, rutistuu ihan littanaksi. Muun muassa maapallo olisi siellä tikkuaskin kokoinen. Mutta kun mennään nyt sitten vähän kauemmaksi avaruuteen, niin eräät tiedemiehet väittävät, että avaruus kaareutuu koko ajan. Ja tämäkin on mielenkiintoinen ilmiö, että oliko siellä ensin aika ja sitten vasta muu massa. Siis aika on myös massa, ajalla on massa. Ja nämä on toisistaan riippuvaiset, ja jotain täytyy olla ensin tyhjyydessä, vai syntyykö sitä uuttakin tyhjyyttä lisää, joka sitten täyttyy tällä laajenevalla materialla. On puhuttu paljon antimateriasta, se nyt ainakin tunnustetaan ja tiedetään, että tällainenkin on olemassa, että avaruuden aineesta suurin osa on niin sanottua pimeää ainetta tai pimeää energiaa kuin päin vaan. Mutta nämä nykyiset radioteleskoopit ei anna kaikkeen vastausta, koska että ne toimivat tietyillä taajuuksilla ja avaruudessa saattaa olla jotain muitakin tämmöisiä taajuuksia, joko aivan lyhyitä tai hyvin pitkiä, jompia kumpia, jolloin radioteleskooppi ei tavoita tätä kohdetta. Mutta toistaiseksi tämä Einsteinin teoria on pysynyt voimassa, koska mitään muutakaan ei ole tilalle kukaan vielä keksinyt. Mut hän oli aikaansa huomattavasti edellä. Ja ajatellaan sitä esimerkiksi, ei ollut siihen aikaan edes mitään puhettakaan, mitään tietokoneista. Taisi olla veivattava puhelin siihen aikaan. En tarkkaan tiedä, kun en muista hänen tätä syntymäaikaa, että tiedon välityskin oli aivan toisella tasolla, mutta kyllä siihen aikaan jo matematiikkaa osattiin melko hyvin. Ja tämä oli älykäs mies ja oletetaan, että hänen älykkyysosamääränsä olisi ollut noin 160. Ja voi aivan hyvin pitää paikkaansa.